No niin, tervehdys kaikki T-polun kulkijat. Se on Matti T-polusta. Morjes. Niin me ollaan aloittamassa tämmöistä pientä uutta videosarjaa. Ja tässä olisi ajatuksena, että mä käyn läpi ihan T-polun tarjoamia T-laatuja. Ehkä myös jotain muita T-laatuja, mitä T-polku ei niin tarjoa. Ja niin mä maistelen niitä siltä kohtuullisen rennolla ja siltä on hitaa meiningillä, että ne ei ole mitään hätäisiä markkinointivideoita, vaan niitä haudutellaan muutamia kertoja. Ajatuksena on se, että mä kerron niistä hiukan, että mitä mä oon niistä mieltä ja tietysti jos se on T-polun tee, että miksi mä niistä tykkään. Ja hiukan yritän antaa niin kuin neuvoa siihen, että miten näitä T-lautuja voisi valmistaa ja miten niistä saisi kaikista eniten ehkä irti, että voisi niin kuin nauttia niistä mahdollisimman paljon. Että se on kuitenkin tässä T-juonnissa pointti kaiketi. Ja mulla on nyt ihan ensimmäisenä teenä niin tämmöinen shoe-pueri. Ja mä kerron hiukan siitä, mitä se on, ja sitten mä hauduttelen sitä tuossa tämmöisellä Gaiwanin kanssa, ja katsellaan, miten päästään liikkeelle. Ja mä kerron hiukan pueristä, siltä on yleisesti yleistietoa, ja sitten hiukan enemmän ihan tästä teestä, ja katsellaan, millainen se on sitten teenä. Eli pueri, siis kaikki puertee tulee tuolta Etelä-Kiinasta, Yunnanin maakunnasta, ja samantyyppisteitä kyllä tuotetaan siinä myös Yunnanin ympäristössä Kiinan ulkopuolella, muun muassa Burmassa ja Laosissa ja myös Thaimaassa tuottaa jotain vähän puerteen tyyppisteitä. Mutta jos tarkkoja ollaan, niin puerteen pitäisi olla kiinalaista ja Yunnanin maakunnasta. Ja tämän tyyppistä teetä, että ne on tämmöisiä yleensä puristetaan tämmöisiksi kiakoiksi. Tämä on nyt tämmöinen, mikä on 500-grammanen kiakko, eli se on vaan puristetusmuodossa olevaa teetä. Ja tämän tyyppistä teetä, mikä on puristettu tämmöiseen muotoon, niin tämän tyyppistä teetä on tuotettu jo noin 2000 vuotta ainakin. Ja miksi sitten haluttaisiin tehdä tämmöistä puristettua teetä, niin ajatus on ihan se, että ennen vanhaa ei tietysti ole ollut mitään rekkoja ja lentokoneita ja muita välineitä, millä voidaan kuljettaa teetä. Ja se on ollut paljon kätevämpää. Kun se tee on puristettu tähän kiinteeseen muotoon, niin se on paljon helpompi kuljettaa, kun se menee paljon pienempään tilaan. Et tyypillisesti on siitä hevosen tai jonkun aasien selässä kuljetettu teetä, ja niin tässä muodossa on paljon helpompaa. Tämä 500 grammaa, niin tämä on tämmöinen vähän yli sentin paksu ja ehkä tuommoinen 20 senttiä läpimitalta oleva kiekko. Ja jos olisi ihan lehtiteetä, niin se olisi aika kohtuullinen kassi, ja vielä valtavasti tilaa, jos vaikea kuljettaa. Ja sen takia teetä on alun perin lähdetty sit puristamaan. Ja nyt tätä puerte on kyllä, voisi sanoa, että länsimaailmassa yhä aika niin kuin uusi asia, ja Suomessa ehkä vielä erityisesti on niin kuin uusi juttu suurimmalla osalla ehkä teejuojista. Ja mitä tästä sitten olisi hyvä tietää, niin nämä on yleensä aika tämmöisiä voimakkaita teelaatuja, että ei ehkä, ainakin mitä T-polun toimintaa mietin, niin tämä ei välttämättä ole ehkä kenenkään niin kuin ehkä ensimmäinen T-tuttavuus. Et ehkä vähän, tällä hetkellä ainakin vielä vähän enemmän tänne T-harrastelijoiden juttu on tuo puerte. Tätä puerteita olisi kahta tyyliä, ja on Sheng-pueri ja Shu-pueri. Ja nyt tämä kiekko, mikä mulla on, tämä on Shu-pueri. Ja ero on se näissä sellainen, että tämä Sheng-pueri on oikeastaan se alkuperäinen, ja se on sen tyyppinen se valmistusprosessi, että se teelehti poimitaan ja sitten sen jälkeen niin se nopeasti paahdetaan semmoisessa vähän niin kuin wokkipannun näköisessä pannussa, ja sitä ei kuivata siinä, vaan semmoinen nopea paahto, että kuumennetaan vaan nopeasti, ja se mitä se tekee on se, että se ei sitten ala niin kuin hapettumaan ja muuttumaan mustaksi teeksi. Ja sen jälkeen kun se on tehty se pikapaahtaminen, niin sitten se tuotanto etenee siihen, että siinä on hiukan muuta vaihetta, mutta se etenee kuitenkin siihen, että se puristetaan sit tähän kiekon muotoon, ja sitten siihen tulee jotkut ne paperit päälle, missä on yleensä ne tuottajan tiedot, ketä sen on tuottanut ja mikä vuosi se on. Ja se on silloin, kun se on just tuotettu, niin se on aika lähellä niin kuin vihreätä, että se on hyvin vaaleat väriltä, ja kun sitä hauduttaa, niin siitä tulee semmoista ihan niin kuin vaalean kellertävää, voi olla jopa vähän vihertävän väristä se tee. Eli se on tavallaan vähän niin kuin muistuttaa jossain määrin niin kuin vihreätä. Ja nyt sitten niin tässä puerteessa on yksi erikoispiirre, että näitä yleensä iätetään, eli sen jälkeen kun se on siitä puristetuiseksi kiekoksi, niin sitä voidaan säilyttää vuosia, kymmeniäkin vuosia. Ja sitten Sheng-pueri, kun alun perin vihreitä, niin se pikkuhiljaa alkaa tummumaan, että se menee kaksi vähän semmoiseksi kellertäväksi, oranssin väriseksi, ja sitten lopuksi se haudittu tee on semmoista ihan punertavaa ja rusehtavaa. Ja
Eli siinä on vähän samoja asioita kuin jossain viinissä tai viskissä, että ikä alkaakin merkkaamaan jotain. Ja niin se tekee tietysti, se antaa vähän semmoisen niin erikoissävynsä sitten niin kuin makuna, mutta siis kaiken kaikkiaan teenä niin tämä puerto on ihan oma asiansa just tämän jättämisen takia, että maku kehittyy. Ja esimerkiksi vihreät on yleensä niin, että ne mielletään, että ne on mahdollisimman hyviä, kun se on ihan tuoretta ja uutta. Ja tässä puerteessa niin voisi yksinkertaistaa ja sanoa, että se on parempaa, kun se on vanhaa. Toki puerte ihan hyvistä voi juoda nuorena ja voi olla, että joku puerte on parempaa nuorena kuin vanhana, mutta kuitenkin siinä on tämä iätys on kuitenkin yksi sellainen aspekti, mikä siinä on aina olemassa. Eli se oli Schenkpuer, ja nyt tämä tee, mitä mulla on, niin tämä onkin Schuhpuer, eli tämä ei ole tämmöistä luontaisesti iätettyä. Eli tuossa 60-70-luvulla ne sitten kehitti tämän Schuhpuerin, ja se tuotanto on muuten ihan vastaava, mutta ennen kuin tätä teitä puristaa näihin kiekkoihin, niin, niin ne levitään sinne tehtaan lattialle ne teelehdet, ja sitten usein niitä kastellaan, ja sitten peitellään semmoisilla kankailla, ja sitä voi olla aika paksu kerros siellä, hyvinkin useita kymmeniä senttejä sitä lehteä päällekkäin. Ja eli se tavallaan vähän niin kuin kompostoida se teelehti. Ja nyt tässä on niin kuin ajatuksena se, että kun se Schenkpuer vaatii vuosia, kymmeniä vuosia, että se alkaa pikkuhiljaa tummenemaan, niin tämä Schuhpuer onkin tavallaan siellä tehtaalla jo tavallaan pikafermentoitu. Eli se teelehti niin kuin kompostoida, se siinä kestää joitain viikkoja tai joitain kuukausia, ja se muuttui melkein mustaväriseksi toi teelehti, ja se maku muuttuu niin kuin hyvin nopeasti. Et se on vähän tavallaan vähän niin kuin pikaijätetty versio tästä puerista. Ja nyt tämä, mitä mulla on, niin tämä on just tätä suupueria. Ja tämä on teenä, niin, täällä on vähän irtolehteen sisällä, no ei se mitään. Tämä on teenä tämmöinen 99 vuoden tuotos. Ja nyt tämä suupueri, niin, kun tämä on siellä tehtaalla tavallaan iätetty, niin tämä ei välttämättä niin kuin vaadi sitä, että tätä tarvitsisi iättää hirveän pitkään, mutta toki näitäkin on vanhoja. Ja nyt tämä tee, niin 99 vuodelta tosiaan oli tämä. Ja tämä on semmoinen tee, mikä on vähän tällainen niin muistokakku itse asiassa. Tämä on muistokakku 99 vuodelta, ja mitä silloin tapahtuisi, niin toi Makaon saari, niin se on nykyään niin kuin Kiinan hallinnassa, niin se on jostain 1500-luvulta lähtien ollut Portugalin, jossain määrin niin kuin Portugalin hallinnassa, ja niin 99 vuonna se tavallaan palautettiin Kiinan hallintaa, ja nyt tämä kakku on vähän tämmöinen niin muistokakku tähän palautukseen liittyen. Ja ei pueris mitään hirveän harvinaista, että tällaisia julkaistaan, että tämähän nyt on yksi esimerkki. Ja nyt sitten kun tämän avaa, niin tämä on tämmöinen kiekko, missä on tämä reuna on tämmöinen niin terävä. Et usein näissä kakuissa on pyöreä reuna, koska ne on puristettu semmoisessa kangassakin sisällä. Ja tämä onkin semmoinen, että tämä on tämmöisessä metallisylinterissä puristettu, ja sen takia tämä on täysin litteä, ehkä vähän yli sentin paksu, ja sitten toi sylinterin reuna näkyy, mistä paino, niin se, tähän tuli tavallaan täysin tämmöinen terävä reuna. Ja niin sitten se vaan painetaan näin, ja tässä on myös jotain tämmöistä kohokuvioa, saattaa just ehkä näkyä kamerassa niin tuossa pinnassa, että siinä lukee toi 99 vuosi ja sitten teen nimi myös. Ja nyt sitten niin mulla on tämmöinen puer-piikki, ja nyt tämän kanssa sit saadaan tästä irrotettu tätä lehteä. Eli se onnistuu vaan näin, että sitten yleensä mä otan näin, että täältä sisältä tänne ulospäin, niin se vähän vähemmän todennäköisyyttä, että työntää tämän piikin niin kuin suoraan sormeen pystyy. Näin. Eli tästä sitten vaan irrotetaan. Ja nyt sitten pueri sitten, niin tämä tämmöinen kiekko ei ole suinkaan niin kuin ainoa muoto. Näitä tehdään myös semmoisiksi niin kuin maljan muotoisiksi. Ja sitten on myös irtolehtistä pueri on saatavilla. Ja hyvinkin eri kokoisia löytyy. Ja löytyy valtavasti suurempia kuin tämä. Tämä on nyt 500 grammanen tämmöinen kiekko. Et 350 grammaa on tyypillisin koko. Eli tämä on niin kuin hiukan tämmöinen keskimääräistä suurempi. Ehkä tämä kyseinen tee tässä. Näin. Nyt mä sain tuossa jonkin verran teetä erotettua, niin se ehkä riittää. Näin, mutta se tuosta talteen. Eli siihen tuli nyt hiukan tuli kiinteet pala, mikä on tuommoista niin kuin yhä puristetusmuodossa, ja sitten siinä on osittain on niin kuin, ihan täysin irtonaista lehteä. Ja tässä ei sillä oikeastaan hirveästi väliä, vaikka siinä olisi paljonkin tuommoista ihan silppua, niin ei se oikeastaan merkkaa mitään. Näin. Eli siinä on nyt se, mikä tarvitaan, niin otetaan tämä kiekko tästä tuohon sivuun. Ja niin mä itse pidän tuosta Schenkpuerista, eli tästä tämmöisestä luontaisesta iätetystä, niin pidän ehkä hiukan enemmän. Ja syy on se, että siinä on, se muistuttaa ehkä vähän enemmän niin kuin muita
T-tyyppejä, ja sen takia se on ehkä hiukan enemmän mun makuun. Ja tämä Supuer, niin tämä on hyvinkin semmoinen niin multainen maltaa, eli se T-lehtien kompostointi tai se pikajättäminen, niin se tekee usein vähän sellaisen niin kuin multaisen ja turpeisen maun siihen. Ja sitten nämä on hyvin usein myös erittäin tumman värisiä, että kun se hauduttaa, niin tästä tulee melkein kahviväristä. Että, 100-asteisella vedellä haudutellaan, eli mä nopeasti tosiaan kiehautin, niin kiehautetaan tuossa uudestaan toi vesi vielä. Ja niin kuin sanoin, niin mä ehkä itse tykkään tästä Shengpuerista hiukan enemmän. Mutta tää on ehkä nyt tämä teeni just meidän, mitä T-polku tarjoaa, niin Supuerista ehkä mun suosikki. Ja mun mielestä se on poikkeuksellisen hyvä Supueriksi, että sen takia otin sen tähän ihan ensimmäiseen heti esille. No elikkä aika reippaasti kiehautti toi ja sitten mä teetään siis kaivonissa hauduttelen tätä, eli tää on tämmönen perinteinen kiinalainen teastia, missä on lautanen tämmönen kulho ja sitten on kansi. Ja tästä perinteisesti on autettu teetä niin, että teelehdet tuonne sisälle ja sitten tämän kannen kanssa filtteröidään, ettei ne tuu tulos, kun tästä juodaan. Mut itse mä käytän tätä enemmän niin kuin teekannuna, että mä kaadan vaan tästä kannen välistä niin, että mä pidän tätä täältä vaan niin kuin kahden sormen välissä. Niin kaadan se tosta. Ja tuohon voisi vähän säätää tuota aukon kokoa, että minkä kokoista lehteä sieltä sitten tulee ulos ja näin. Noin. Ja niin tää tosiaan on mun mielestä ehkä meidän paras suupuori nyt tällä hetkellä. Ja mä tykkään tästä ehkä sen takia, että siinä on se maku aika sellainen puhdas. Ja sitten toisekseen, niin siinä on jälkimaku enemmän kuin suupuoreissa usein on. Ja semmoista niin kuin se maun jatkuvuus on ehkä parempi kuin niissä usein on. Eli niin hyvin usein sit se pikafermentointi, niin se tekee sen, että se teemaku tavallaan hajoaa ja siitä häviää paljon semmoista maun kiinteyttä. Ja sen takia mä itse usein tykkään tästä Shengpuerista just enemmän. Että ne on mun makuun ne suupuorit usein vähän tylsiä. Ja käytännössä niin kun mä valitsen kaikki teepolun teet, niin mä yritän aina valita sitten sellaista suupuoria, mikä niin kuin mul maistuu. Ja jos sitten sattuu olemaan samaa mieltä, että on ne on hyviä, niin sitten saattaa, että teepolun teet saattaa olla teidän makuun myös. Että Nyt mä huuhtelin tästä nämä teen lehdet, eli mä tein tämmöisen yhden kohtuun nopean haudutuksen, ja tätä mä en juo. Tätä voi tehdä, kiinalaiset usein tekee tämän ihan kaikelle teelle, ei ole pakko tehdä millekään teelle, jos ei halua. Mutta sanotaan, että mä teen hyvin harvoin tätä huuhtelua, mutta suupuereille, jos mä teen yleensä jollekin teelle, niin aika usein suupuereille just nimenomaan. Ja se on sen takia, että niissä on usein se teelehden pinnassa oleva maku, siinä se fermentaatiomaku on aika voimakas ja se voi olla aika semmoinen mutainen väli, varsinkin jos se tee on vanhaa tai sitä on jätetty hyvin kosteisoloissa. Ja niin nyt sitten tästä tulee tuo ensimmäinen haudutus, mikä olisi niin kuin ajatus juoda. Reipas määrä lehteä, 100-asteinen vesi. Ja tässä ehkä Supuorissa yksi hyvä puoli on se, että tästä ei oikeastaan saa millään kitkerää. Että tätä voi periaatteessa hauduttaa, vaikka unohtuisi 10 minuutiksi, niin ei ole oikeastaan hirveästi ongelmaa. Että se maku toimii niin kuin oikein hyvin, vaikka siitä tekisi tosi voimakastakin. Että näin, mä luulen, että siinä oli ihan hyvä. Mä etän tämmöisen millin auko ehkä tuohon noin kaivonin tuohon suulle ja sitten vaan kaadetaan se tyhjäksi. Näin. Eli se on tuommoista niinku suodatin kahvin näköistä suurin piirtein. Se on melkein niinku täysin mustaa, mutta ei ihan. Näin. Ja aika semmoista niinku lahoa puuta ja semmoista niinku turvetta. Sellaista tuoksua tulee niinku tuosta kaivonin sisältä heti. Näin. Ja tuossa maljassa niin se näkyy, että se on tuommoista vähän niin kuin punertavaa ja rusehtavaa väriltä. Siinä on tuommoinen vähän niin kuin just suodatin kahvin muistuttava sävy, ehkä vähän punertavampaa jotenkin väriltään kuitenkin. Ja tuossa kun tuoksutellaan, niin nyt tämän suupuorin yksi hienoja puoli se, kun se on tuommoinen vähän vanhempi 99 vuodelta, niin tässä on jotenkin se maku on niin kuin puhdistunut hiukan ton iän kanssa. Ja tässä on aika hieno sellainen niin kuin semmoinen niin kuin antiikkinen puinen sävy, mitä ei niin ihan hirveän usein ei näistä suupuoreista löydy. Ja tässä on niin kuin aika hieno toi tommoinen puumaisuus tai semmoinen niin kuin jonkinnäköinen puun sävy, mikä siinä on. Ja nyt tämä, että
niin kuin sanoin, niin mä koen suupuolissa vaikka vähän haasteekseen, että ne on vähän semmosia liiankin pehmeitä, niin tässä oikeastaan, tässä moussa, niin heti siinä on itse asiassa jopa niin kuin kitkeryt hiukan tuossa pinnassa. Ei se ole mikään semmoinen niin kuin voimakas tai semmoinen, mikä tuntuu tuolla kielen sivuissa, mutta siinä on semmoista tiiviyttä yllättävän paljon, mikä on niin kuin hieno puoli. Ja tosiaan semmoista niin kuin antiikkikauppa, semmoinen joku ostaja- ja myyntiliike, missä on paljon jotain vanhoja antiikkisia huonekaluja, niin sen tyyppistä niin kuin antiikkista puistosävyä on tässä. Ja sitten tulee ehkä semmoinen, just semmoinen laho tai märkä puu ehkä jossain määrin mieleen. Ja Shengpureissa on silloin tällöin semmoista, niin kuin, semmoista tervaistuoksua, mikä tuo semmoiset niin kuin puulaivat mieleen. Ja tässä, tämä ei mene ihan sille tervan tasolle, mutta tässäkin on semmoinen tietty niin kuin kosteen puun elementti kaikesta huolimatta niin kuin esillä. Ja niin tässä suupueristä vielä sellaisena lisätietona, ja oikeastaan pueristä yleisestikin ottaen, että näitä jossain määrin niin kuin, ihmiset mieltää näissä semmoiseksi niin kuin terveysteeksi, ja että usein puhutaan siitä, joskus jopa markkinoida, että taisi painonpudotukseen niin kuin hyvää. No, mulle ei henkilökohtaisesti oikeastaan mitään syytä ajatella, että se nyt suuresti siihen vaikuttaisi, mutta semmoinen on nyt trendinä tullut, että tuossa yhdessä kokkiohjelmassa puhuttiin tästä just tästä suupuerista, että se olisi niin kuin refluksongelmia auttaa. Meiltä on jotkut ihmiset on tätä ostanutkin myös ihan siihen käyttöön, ja ainakin ihan positiivista palautetta on niin kuin tullut hakemaan sitä lisää. Ja, että sitten, että itse en sellaisista ongelmista niin kärsi, niin en tiedä, mut sen mä oon huomannut, että just tämä tumma pueri, niin mun mielestä ainakin, jos on jotain rasvasta ruokaa syönyt, niin tuntuu, että tämä keventää oloa, et voi olla, että se on kaikki tee, milloin se vaikutus, mutta mulla on itselleni jotenkin muodostunut sellainen tapa, että jos mä vaikka syön lättyä ja kermavaahtoa, niin sitten mä usein saatan juoda just tätä tummaa pueria, että se jotenkin tuntuu niin kuin keventävä vähän oloa. En tiedä, kannattaa ehkä testata. Joo, tähän tuli tosi tuommoinen jämähkä toi ensimmäinen haudutus, että siinä on paljon tämmöistä niin kuin tiivistä puuta heti tuntua suu etuosassa, että ihan miellyttävä ja täysin yllättävä, että usein ne supuerit on hyvin semmoisia pehmeitä. Tässä on niin kuin luonne poikkeuksellisen paljon. Ja tämä kyseinen tee on meillä ollut valikoimassa nyt tuossa ehkä 2-3 vuotta suurin piirtein. Meillä on semmoinen kohtuullinen varasto tätä, ja nyt meillä on vielä kohtuullisesti tätä jäljellä tällä hetkellä, että jos ette vielä päässyt tätä maistamaan, niin kannattaa kokeilla. Ja sitä on tosiaan tämä 500-grammanen kiekko niin tässä muodossa saatavilla, ja sitten meillä on myös 50-grammanen pussi, mikä on tämän näköinen, ja se on niin kuin hyvä tapa päästä testaamaan, että jos ei halua kokonaista kiekkoa niin kuin ostaa, niin toi 50-grammanen on hyvä tuommoinen niin kuin testierä, ja siitäkin riittää niin kuin yllättävän paljon juotavaa. Et nyt mä käytin ehkä tässä, niin olisiko mulla ollut ehkä 5-6 grammaa tätä, ja tästä määrästä, mikä mulla nyt olin, tästä tekee niin kuin reippaasti yli litran tätä. Että tällainen pussi, niin tässäkin on niin kuin pitkälti yli 10 litraa teetä, ja niin kuin tuon noin iän ja laadun niin kuin huomioiden, niin se on ihan aika sopiva hinta päästä kokeilemaan tuommoista vähän vanhempaa, hiukan vanhempaa teetä. Pistetään tuosta sitten uutta haudutusta, eli nyt tämä on tämmöistä niin sanottu gongfu-haudutusta, eli tässä ajatus on se, että on vähän isompi määrä tuota T-lehteä ja pieni haudutusastia, ja tästä voidaan nyt sitten näitä samoja lehtiä hauduttaa tämmöisillä nopeilla haudutuksilla aika monta kertaa, että tästä teestä niin hyvin kyllä sinne 10T-haudutukseen pääsee, että jos vaan haluaa kaiken maun tästä irti, niin tästä voi tehdä kyllä tosi monta kertaa. Ehkä siihen 5.–6. niin se on niin kuin voimakkaimmillaan se maku, ja sitten se pikkuhiljaa alkaa hiipumaan, mutta siitä yhä edelleen tulee kyllä maku vaikka kuinka senkin jälkeen vielä.
Ja usein tota, nyt kun toi, tai tämmöistä puristettua teetä, niin toi ehkä ensimmäinen ja toinen haudutus, niin ne on vähän semmoista niin kuin liikkeelle lähtöä, kun se tee vielä vähän avautuu. Ja tota, noin, niin sitten ehkä toisesta neljänteen, niin siinä se on tavallaan ehkä huipussaan se maun voimakkuus ja se alkaa niin kuin balansoitumaan, että se ei enää muutu ehkä niin radikaalisti. Siinä saa ehkä niin kuin sen teen luonteen ehkä kaikista parhaiten esiin. No tässä oli nyt sitten toista haudutusta ja näyttää oikeastaan ihan samalta kuin ensimmäinen, ei tuossa niinku ulkonäöltään varsinaisesti ole mitään eroa. Mutta täällä alkaa näkymään hiukan sitten jo sitä, että toi teenlehti niin se on niinku auennut kunnolla ja siinä alkaa vähän niinku näkemään sitä, että minkä kokoista se lehti on. Ja joskus näissä shoepuereissa on se fermentaatio tehty niinku niin voimakkaasti, että se lehden rakenne jo hajoaa siinä sen fermentaation aikana niin voimakkaasti, että taas semmoista ihan täyttä silppua kokonaan. Nyt tämä teeni, varmaan se syy, että miksi mä itse pidän tästä, niin on just se, että tässä on tämä fermentaatio tehty vähän kevyemmin. Ja itse asiassa tuossa näkee, kun katsoo tuota lehteä, että siinä on kohtuullisesti niinku ihan ehjää lehteä myös. Ja tota noin, niin sitten se, mitä se tarkoittaa, on se, että se on tavallaan niin kuin jossain määrin vähän se shengpueri ja shupueri välimaastossa, että kun siinä on toi fermentaatio tehty hiukan kevyemmin. Katsotaan, mitä tästä toisesta haudutuksesta saadaan irti. Jo, siinä on vähän semmoista niin kuin juuresmaista sävyä, mutta sitten jotain semmoista erikoista rasvaisuutta, kun vähän niin kuin jossain pähkinöissä on, niin sitten sellaista sävyä. Tai onko sieltä sienimäisyyttä, vähän vaikea sanoa. Ja yhä edelleen ne semmoiset antiikkiset vanhan puun tuoksut, niin sen tyyppiset sävyt yhä tässä on aika voimakkaasti niin kuin esillä. Ja ehkä semmoinen niin kuin metsän aluskasvillisuus, että ehkä se maaperä kanssa kuitenkin on aika voimakkaana myös esillä. Ja ehkä hiukan semmoista niin kuin viinimäisyyttä sit myös. Ei ehkä mikään dominoiva sävy, mutta kuitenkin löytyy semmoista vähän viinimäisyyttä. Ja nyt tuossa maussa, nyt tuossa toinen haudutus, niin tähän tulee semmoista vähän niin kuin hiekkaista sävyä. Et se ensimmäinen haudutus oli ehkä vähän semmoinen niin kuin puine ja tiiviin puine, niin tästä tuli semmoista niin kuin hiekkaista sävyä, alkoi tulla jotenkin esiin. Ja tämä on niin kuin tämmöinen shoepueri on ehkä semmoinen tee, niin kuin, että se herättää semmoiset niin kuin nostalgiset fiilikset, että tulee ehkä jotkut mökkireissut jonnekin jossain nuoruudessa tai reissut mummolaan tai muuta, niin sen tyyppiset niin kuin mielikuvat nousee esiin. Ja tätä mä kuulen myös hyvin monelta niin kuin teepoluasiakkaalta, että just tavallaan, että tässä shoepuerissa niin siinä on sellainen niin kuin rohkaiseva nostalginen fiilis ja semmoinen niin kuin rustiikkisuus, niin se jotenkin viehättää tässä. Joo, aika niin kuin, siinä on valtava paljon niin kuin eri sävyjä tässä teessä ja sen takia sen tavallaan sen niin kuin maun ja tuoksujen purkaminen on niin kuin yhdellä haudutuksella vaikeaa, mutta sitten kun niitä lehtiä just hauduttaa pienemmissä erissä ja pikkuhiljaa, niin se maku tavallaan joka haudutuksella niin kuin sit tulee esiin vähän eri asioita ja sen niin kuin kokonaisluonteen ymmärtäminen on helpompaa, kun sitä tavallaan ei yritä ymmärtää niin kuin yhdessä hetkessä, vaan sitä voi tutkia pikkuhiljaa niin, että sitä hauduttaa useita kertoja, niin sitten sen tavallaan ymmärtää sen kokonaisuuden niin kuin paremmin, niin kuin se siinä pikkuhiljaa etenee se maku. Ja voi olla, että joku haudutus on jotenkin puisempi tyyliltään ja sitten toinen on vähän semmoinen multaisempi ja sitten
niin sitten tulee näitä erilaisia, niin kuin äsken tuli semmoista vähän niin kuin hiekkaista sävyä, mitä ei siinä ensimmäisessä harjoituksessa ollut, niin, niin semmoista esiin, että tavallaan se niin kuin pikkuhiljaa jotenkin purkautuu, kun sitä tässä hauduttelee. Pistetään tuosta vielä yksi haudutus, niin katsotaan, tapahtuuko vielä jotain tässä. Että tosiaan tästä 50 kertaa tuosta saa hyvin tehtyä, ja jos sit jos laittaisi enemmän lehteä, niin siitä voi tehdä vielä nopeampia haudutuksia ja silloin saisi vielä enemmän haudutuksia siitä. Eli että periaatteessa yhtä lailla tämän lehtimäärän voisi tehdä myös vain yhdessä erässä, että jos olisi vaikka 1,5-litrainen teekannu, niin ihan just tämä sama määrä tätä lehteä, mutta sitten täytyisi hauduttaa ehkä 5-10 minuuttia yhden kerran, niin silloin sä saat aika lailla kaiken, mikä tässä on, minkä mä teen tavallaan niin kuin pienissä erissä. Ja mä tavallaan haudutan sen niin kuin pienissä kerroksissa sen teen, mutta yhtä lähellä sen voisi laittaa yhteen erään ja ottaa sit kaiken sen irti vaan yhteen haudutukseen. Mie ihan täysin tehtävissä myös sillä tavalla, että vaikka tässä on vähän eksoottiset välineet mulla käytössä, niin tämän voi ihan hyvin tehdä millä hyvänsä välineillä, niin kuin millä nyt teitä saatte valmistettua. Sitten hiukan tähän pientä lehden palaa tuli. Ja mulla on tämmöinen teetarjot sitten kanssa. Täällä on tämmöinen laatikko sisällä ja tää on niinku tänne kiinalainen väline tähän kung fu hauduttamiseen. Eli tänne voi kaataa vettä sisällä ilman, että mun pöytä niinku lainehtii täällä. Ja niin se on hyvä, kun tässä yleensä kuitenkin astiat huuhdellaan ja joskus noi teelehdetkin huuhdellaan, niin sit tulee tuommoista ylimääräistä vettä. Niin tää tarjotin toimii sitten tämmöisenä alustana ja toki ne on niinku esteettisesti myös hienoja. Näin. Tää on tästä vielä kolmas haudutus ja katsotaan, jos tästä vielä ilmenee jotain erilaista näihin kahteen ensimmäiseen verrattuna. Ja toi väri, niin se pysyy niin kuin hyvin samanlaisena, että sitten jossain vaiheessa ehkä viidennen haudutuksen jälkeen, niin se alkaa sitten pikkuhiljaa vaalenemaan ja sitten voi pidentää haudutuksia, niin sitten siitä saa yhä irti. Ja kyllä se, toi niin kuin, siinä on tuommoista niin kuin, vähän mielenkiintoista niin kuin rubiinin punaa ja sitten vähän rusehtavaa sävyä sitten kanssa ja aika tuommoinen syvää toi väri. Vielä kolmatta hiukan, niin katsotaan, tapahtuuko jotain. No ehkä jotenkin vielä pähkinäisemmäksi ja rasvaisemmaksi ja pehmeämmäksi meni ehkä nyt sävy tässä. Ja nyt tuli ehkä semmoista tuossa maussa, niin semmoista vähän niin kuin viinimäisyyttä tuli jotenkin enemmän esiin nyt tällä kertaa. Joo, mutta semmoista, niin sitä voisit jatkaa hauduttelua, siitä saa toki lisää sävyjä. Ja, niin painakaa tuossa video alla, niin sitä peukkunappia, se auttaa meitä. Sitten niin tilatkaa meidän YouTube-kanavaa, niin heti kun pistää jotain uutta videoa, niin saatte sitten suoraan ilmoituksen, että niin nyt on uutta videoa katsottavissa. Ja, jos teillä on jotain ajatusta siitä, että mitä T-polun T-laatuja te haluaisitte, että mä maistelisin näissä videoissa, niin pistäkää vaikka kommenttia tuohon alle. Niin, ihan hyvin voi ottaa minkä hyvänsä periaatteessa T-laadun maisteltavaksi. Ja vastaavasti, jos haluat, että mä käsittelen jotain vaikka astioita tai jotain välineihin liittyviä asioita, niin pistäkää kommenttia myös sellaisista tuohon alle. Niin, mä voin katsoa niitä läpi ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla. No niin, ei mitään, jatketaan. Se on moro.